Moi! Mä olen Timo. Ja mä oon Frank. Ja me tehdään ihan kohta Summeriin Ylelle sellaista inserttisarjaa kuin Alaston matka. Me lähtiin viime vuonna sellaiselle matkalle, johon ei otettu rahaa tai vaatteita tai mitään muuta, paitsi passit. Ja tänä vuonna me mennään samanlaiselle matkalle, mutta otetaan kamerat mukaan. Ja mahdollisuus näihin TV-hommiin tuli sitä kautta, että joulukuussa aloin pitää sellaista videoblogia kuin Timo Wilderness tuolla YouTubessa. Ja sitten maaliskuussa Ylen isot bossit sieltä soitti, että haluavat tehdä yhteistyötä. Me lähdetään 5 päivän päästä matkaan ja meidän ohjelmaa voi katsoa heinäkuun alusta Summerilla tai Yle Areenasta. Ja nyt voitte katsoa meidän trailerit, jotka pyörii tässä ruudulla. Klikatkaa niistä. Ja ei meillä muuta. Toivottakaa meille onnea, koska me sitä tarvitaan aika paljon. Ja nähdään heinäkuussa. Ah!